Tuossa on mun tietokone. This is my tietokone. Ja tässä mun pyssy. This is my gun. Tietokone. Pyssy. Tietokone. Onko hieno? Joo, aika hieno. Sitten mun hiirijuttu on tämmönen. Sitten mun näppäimistö. Tämmönen ihan tavallinen. Sitten tämmönen. Tosta se tulee päälle. Tässä puolessa se tulee päälle. Sitten tää on jotain muuta. Katsokaa kun mä paineen. Mä tein noin. Niin. Ja mä näytän, mitä mä teen. Moi herra Toni! Moi. Tuossa on mun sänky tässä nurkalla. Heti kun sä kävelet, niin sä oot mun sängyn. Sitten mun TV. Sitten pikkuvei nukkuu. Kun tämmönen kiva paikka kun rampaa. Sitten tuossa on mun pikkuvei sänky.